Moi kaikki! Tässä on Karkki Petsop ja nyt mä teen tämmösen editoimattoman videon, koska mulla ei oikein aikaa editoida. Mutta asia mulla oli koskien Movistar Planettia eli MSPtä. Ja mä oon siellä tosiaan ollut jo jotain 5 vuotta. Mä oon nimellä Mukki10. Mä voin laittaa sen tonne kuvaukseen vielä sen nimen. Että voitte pyytää mua kaveriksi, mä oon levelillä 12. Ja pyytäkää mua siellä ihmeessä kaveriksi, jos te ootte siellä. Ja mulla on ollut vuoden VIP ja siksi mulla on semmoinen yksi VIP-pupu, joka tuli joskus 2012 vuonna kai VIPistä. En ole ihan varma, semmonen vihreä ihan sikaisen pupu, jolla on silmälasit ja hattu, mutta se oli aivan ihana. Mut niin pyytäkää mua ehdottomasti kaveriksi. Ja jos haluatte, niin voitte tietenkin jättää mulle lahjoja. Ja joo. Niin, lahjat on tervetulleita mulle. Mulla ei ole nyt ihan hirveästi rahaa, koska mä oon käyttänyt tosi paljon. Ja stylatkaa mua ihmeessä ja... Joo. Niin. Mä voin laittaa tonne sit vielä mun sen serkun, eli Vahtispetsopin MSP-tyypin tonne alas, että siitäkin voitte pyytää kaveriksi ja antaa sillekin lahjoja. Mut mä oon tosi kiitollinen, että annatte mulle lahjoja. Joo, voitte antaa niinku mitä tahansa, mut mulla on toivellista myös, että jos joku viittis ostaa mulle toikaat jotain, olisin kiitollinen. Ja joo, mä lähden nyt tästä näin käymään Movistar Planetissa ihan just heti, kun mä oon syönyt, koska mulla on ihan hirveä nälkä, mutta joo. Tää video oli vaan tämmönen tosi nopea infovideo tästä mun MSP-tyypistä, että käykää siellä pyytämässä kaveriksi ja ostaa lahjoja ja antaa nykirjoituksia ja kaikkea, mutta on tosi kiitollinen, jos menette. Ja sanokaa, jos haluaisitte, että mä aloittaisin MSP-kanavan, niin voisin aloittaakin, mutta joo. Moi moi!